Ja se kun pääsee saa niskasta kiinni, niin kyllä se sitten helpottaa. Jos kunto on niin hyvä, niin sillä on ihan hyvä. Kohan eteen Malmeja vittu. Tai sit Ilkka kipsaa ihan täysin. Sirvan pamauttaa jalkoja ja pistää sen. 10-0. 4 kasta. Sirvan paikkaa, ota vaan. Se on vasen jalka edessä ja on hyvä Ilkalle, pääsee suoraan siihen kakkoseen sitten. Hyvin syvälle. Nyt se on ihan paska jalka. Sirvan pamauttaa jalkoja. Katon. Jälleen. Se yksi yritys nyt loppu kunto. Ei lopu. No niin. Oho, nyt oli vähän vaisu yritys. Nyt kesken. Tää on vähän vaisumpi ottelu. Tunnustele vaan. Sirvan lenkittää. Enää purkkeet, vittu kaikkea. Voisi katsoa aika painia. Oho. Noin. Nyt se on siellä. Lämmittelyssä oli vähän huono tuossa matsista. Yes! Hyvä. Nyt ei mitään härmeä yrityksiä. Väsyttää vaan itteensä turhaan. Ei edes maailmanmestarit saa yhdellä kädellä jalkojen ristiin. Pitäis olla huilitauko. Olisi puoli vahingossa kuristanut tosta vähän enemmän tosta. Oi. Hirvaa on yllättävää. Kyllä. Nyt kun joutuu voimailemaan, niin sitten käy kyllä huonosti. Lähtee tuo olkapää irti. Oho. Onks nyt mennyt vasta 2-0? Kohan lämmittelee vaan. Siinä on sitä kainaloa sitä kättä, niin saa sen käännettyä. Miksi ei kiristä tätä ravaa? Johtaaks toi Ali tuolla? Joo, johtaa missä. 1-1. Toi jos 50 sekuntia aikaa. Silloin 3 kopan jätkää loppuun. onko se hyvä vai huono? Joo, mutta sillä on niinku... No aja se nyt loppuun asti. Hyvä Elkko! Nyt tuli hyvä. Ei oo pisteet vielä! 6-0. Miksi ei heitä laikkaa, jos se kuvataan? Sirvan teki pinna. Minkä pinnan mukaan teki? Työntö piste. Ai niin joo, okei, joo. Työntö piste. No, sitä ei lasketa. Se on ihan piipussa jo. Tää on vähän riskikotosta. Tänään ykkösmatematikka ottelu on päättynyt Riku-Petteri Viitasen voittoon 3-1. Ja kakkosmatolla mentiin tauolle. Kato, se menee tokaan erään. Mitä helvettiä? Joo. Paljon toi Ja päättyy? ykkösmatolla edelleen Paljon toi päättyi äsken? 3-1. Timo Rantamäki, Kouvolan painijat, Vili Toi meni. Sillanpää, Kouvolan Sirvanhan painijat. yllättää. Tokaan erä. Toivottavasti sillä sydän petää. Ei Ja Vili Sillanpää Se saa on oikeesti tässä sarjassa Mitä? viime Sirvani on oikeesti vuonna laittaa. päässä hopealla. Nyt lähtee.
se yhtään. Noin, nyt veät loppua. Yes! Hyvä Ile. Ei oikein onnistu noin kierrot tuonne ulos. Nyt on kyllä syvällä toi. Oi. Sehän menee hienosti. Yksi vielä. Eli saa tonnekin puolelle tehdä tuon seuraat. Tuota mietin. Noin. Sehän meni just niin kuin piti. Ja näin kakkosmatonottelu on päässyt